Kyllä. Broilerin mure ja leike. Siinä on tämän päivän ruokavinkki. Huomenna on jotain muuta. Se selviää. No niin, hiljaa. Ei mikään. Makaronia ja koka. Jotenkin vähän rypsiöljyä. Ja onko siinäkin ihan terveellisin, mutta ei mikään. Panne lämpöiseksi vesi kiehumaan. Ja sinne vaan ne mömmäkin ja sit vähän sekoitetaan ja se olisi siinä ja sille. Nyt jos olisi jotain muuta kuin tota ja ruokakerumaa, no varmaankin tuun taas laittamaan näitä, mikä mä laitan yleensä joka ruokana, että apekiinan näitä vihreä oliivi ja valkosipuli. No ne ihan tällaisenaa. Tää pitäisi oikein olla silleen muuta, se on se mun huomenna ruokanakin tuolla. Onhan tuossa jotain, mikä voisi laittaa. No niin, se pokas. Hekkonen. Mikä kaikkea löytyy? Aikin arkomahoilija siinä muuka. Apekiina. Vihreä oliivi. No ehkä hikkösen voisi laittaa sinappi siihen. Voisi kokeilla. Ei paha. Sitten mä en tiedä, mikä mun kaapista löytyy. Siinä on sitten roskeekasvi, jonka voisi tehdä. Ja sitten... No, missä mun muut maastetta? Yhkä päivän niin ostin kyllä, mutta kyllä täältä löytyy sokeria, kahvia, teetä ja... Mitä tässä on? Musta pippuria. Siinä se mylly on hopeinen. Sittenkin aina mikä kuuluu niin suolaa. Joka ruokaa suolaa. En mä tiedä. Nyt mun maustit hävinnyt jonnekin. Minä olisin tässä pari maustijuttuja tässä. Jos yhdessä vaiheessa, mutta en tiedä missä ne nyt on. Mutta mä rupean tekemään. Moi moi ja kohta tavataan. Nonni. Siinä on lihat paiskamassa. Ja tuolla on... Ei näy, mutta makaronit on just laitettuna. Ja lihat on kerran käännettynä. No eipä se paljon ottanut toi valo tässä. Siinä on kahvinkeikki. Ihan kunnon vehkeähän niitä pihkejä pitää hei. Pihvejä pitää kääntää. Ja näitä leikkeikähän nää on nimelläkään. 10 minuuttia. Silloin tällöin käänkään. Sopivalla lämmöllä. Tää on nopeaa. No ei vaan tohon noin ja noin tonne ja se on siinä. Sitten vähän kermaa tohon. Kyllä se kastike. Ja sit vähän tää mikä nyt minä yleensä laikan, niin on tota suolaa, valkopippuria ja tietenkin musta pippuria, eikä joka valkosipulinka poska. Sellaista tähän väliin infoa. Siellä on makaronia, hyvin kiehoa. Normaalisti kansi kiinni, niin eikä me olla kuva. Kakkoselle tai kolmoselle. Mulla on nyt kolmoselle, siinä näyttää kiehova ihan hyvin. Tämmönen väliaika tähän väliin. Seuraava oikeus on joskus. Elikkä joo, tossa on nyt on ainekseksi siihen roskea kaskikkeeseen. Mihinkähän se nyt laitoin? Sori, viherpippurikaskike. Se on hyvä kohje. 1,5 desiä vettä ja 2 desiä maitoa. Eikö mikä vitsiä? Joo, kyllä. Nyt kyllä vähän liikaa maikaa tohon. Eli nyt vähän lisää maikaa, niin mä sitten ihan suuremman pippurikasikkeen. Vähän vähän liikaa nyt tätä maikaa. Ike lui väärin. Mutta siellä alkoi olla valmista lihat ja makaronitkin nyt kiehuu jokenkokin vielä. Mutta video tulee kohta lisää. Siinä on se ateria. Saman tien kun pesee pannun, sit kun ei puhu tässä nykkyyn, palaakin mun harjahan jos ikään. No ei oo mitään mitkään hätää, kun se on kylmä jo. Siinä on huomenna työpäivä ateria. Tässä on katsoja, kun menee työpaikalle, koska mä oon niin hyvä ateria, kun rupeaa niihin muihin. Se vähän nyt siihen, niin puhas ja vetinen. Siis on.
lihamureketta ja makaronia ja kierin kiinni. Ja minun perusmoskeet, suolat ja kaikki muut kiinni. Hämmistä kaikki niin poispäin. Huomenna jotain uutta. Saa nähdä. Moi! No niin, nyt kun mä oon syönyt jo lihaa vähän, makaronia vähän. Makaronia on just sen verran kypsää, vaikka se ei ollut ihan niin kauan, mitä siinä purkissa sanottiin. Oikein väriskä. Toikenkin lisää vielä koho. Ilman vettä ei voi kyllä elää ikinä. Se on vaan niin helvetin hyvää. Ja liha on ok. Jos kärpikähän arvo sanaa, se olisi 4-5. Koska tää ei ole mikään ihan meskeliannos kummiskaan omaska meskini. Mutta on todella hyvää, onnistunut niin poispäin. Eikä puukkuu joku pikku maku vielä, mikä mulla ei ole kaapissakaan, jos mä olisin tehdä semmoisen vähän maukkaamman kesken. Siis moni luulee oikeesti, että ruoanteko on vaikeaa. Se on, siis se tuntuu siitä, kun ei ole ikinä ennen tehnyt. Tai no, ekan kerran jälkeen se voi tuntua myös vaikea, mutta sitten kun on tehnyt kyllä 10-20 kertaa, niin se kokkuu. Sen tietää sitten, että se on olisi nopeaa, kun ei ala tekemään mikään viiden kähden ateriaa. Tätä ihan tosi yksinkertaisesti. Paska vaan liha jotain makaroon, niin se on siinä. Sitten tää lisuketta leipää. Sikenkin ruokajuomana, mitä mä juon yleensä, niin on appelsiini, täysi mehu. Saa Lidlistä harvalla. Siinä vaan suoraan suusta. Silleen. Nopeeka. Eiköhän mennyt kuin joku 5-20 minuuttia vaan maksimissaan. Maksimissaan 20 minuuttia, tää on nopeeka. Kannattaa oikeesti, jos vähän oikeesti epäröi tehdä ruokaa oikeesti kokonaan, kannattaa kokeilla. Se ensimmäinen kerta, se voi oikeesti tuntua hemmettä, on ihan kaikki sittiä, tää on palannut, tää on ties mikä ja semmoista, kun mulla oli eka kerran. Kokeilkaa. Vaikka ihan yksinkertaista, ihan jotenkin yksinkertaista vaan. Siis ikinä ei kannata olla silleen, no en minä kokeilkaan, on niin vaikeaa, ja ne. Ja niin poispäin. Tehkää, kokeekaa, onnistukaa, pilatkaa ruokanne, ihan mikä vaan, mutta aina oppii uutta. Jopa minä köpin käsken joka uutta.